No niin, näin sadesäällä päätin ottaa Saul Barrellin East India Pale Alein Brett IPA 7.1. Tässä oli tämmönen vahvaa hermostusta aiheuttava sinetti. Nämähän on aina vaikea avata, ainakaan itse en ole vielä oppinut kuinka ne kannattaisi tuossa saksilla. Coversin sitä reunaa ja sitten avasin avaajalla, joka ei muuten olisi mahtunut. Tämmönen aika samea väri. Semmonen hyvin tommonen keltainen. Epämiellyttävä humala, saippuainen. Joo, ei nyt vaikuta hyvältä. No maku ei ole paha, ehkä turhan kukkanen, mutta ei saippuen. Ehkä nenästä pitää kiinni, kun juo. Ihan ok. Ehkä tämän pitää antaa hengittää tai jotain, en tiedä. Kiva pullo, mutta hermostuttaa noin sinetit. Tähän voisi ehkä laittaa kynttilän tai jotain. Tämä on aika hauskan muotoinen. Joo, vähän turhaa erikoisuutta haettu, ihan hyvin olisi voinut olla tavallisessa tölkissä tai puossa tää. Kepuna keskiverto, 3/5.